terve. Pidätkö näkemästäsi? Hurjia kavereita, eikö? Ui. Kyllä tulee. Oho. Uusi Rullalauta-elokuva. Rullalauta-juhlat. Purjastutteja. Ja Pajamänni. Juurikin tämä kaikki voi olla sinun, jos tilaat heti. Rullalauta-juhlat. Mahtavaa. Kaikkien ennakkotilaajien kesken arvotaan ihka-aito Mikko kauko-ohjattuja. No, miksi et ole soittanut? Aikaisemmin kun tiimallasi Henkka, se valuu hukkaan. No, soita. Heti. Nosta perseesi ylös. Ja soita. Tähän numeroon.